mennä tämän jälkeen, koska mä kuulin... Vieläkö teistä näyttis enemmän ääntä? Lävätetäänkö HP:tä naamaa? Siis todella sadistinen yleisö. Ja heitä se HP pois, mulla on sun naama on ihan oma, tää on vähän isompi vielä. Että tää on niinku tosi reilua. Joo. No niin, mutta te tiedätte systeemi. No ei kai. Annetaan teille sitä, mutta te olette selkeästi tullut tänne katsomaan. Sitäkö sattuu? Mens vähän taaksepäin, mä luulen, että tää venyy ihan reippaasti. Jostain syystä mulle tuntuu tosi tyhmältä. No niin, sitten lähtee, te tiedätte mitä tehdään. Hei, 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 3, 2, 1. Koska mä en oo. Sitten lasketaan 3 alaspäin. 3. Kehittelyä, elikkä ihan normiruudarin teipillä niin tollainen Vasara tai Lego, millä nimellä sitä nyt kutsutaan, niin laitettiin tuohon kiinni ihan sen takia, että voidaan testata Jarpin seuraavaa haavetta. Siis täällä on tässä on nyt pari juttua, mitä mä haluan kertoa. Tää on pohjalaisen insinööriyden taidonnäytö, tää on pohjalainen kuuraketti. Tällä ei pääse tonne taivaalle, mutta tällä näkee tähtiä. Ja sitten toinen homma, tää on hyvä osoitus siitä kaikille teille nuorille, että käykää ne koulunne. Ette päädy sitten hakkaamaan päätä seinään niin kuin mä. No niin, lähdetäänkö avaruusmatkalle sitten? Oota, mä ihan pikkusen siirrän, tossa on niin paljon niin ei saa yleisölle silmän, niin oo siinä. Okei. Mä oikein katsomaan, kun sieltähän se Kyllä, se sieltä kapsahtaa lujaa. Ja nyt pistetään ääntä, niin päästään oikein tuo Harma Harvardin professori toimintaan. No niin, sitten lähtee! 3, 2, 1. Ei muuta kuin uudestaan lähtölaukaus epäonnistuu. Otetaan uus. 3, 2, 1. Houston, we have a problem. Se on vieläkin ja tarvit vielä 3. Mikä tää nyt on? 3, 2, 1. Ja sen takia mä varustauduin tänään bootseilla ja sitten otin tämän kunnon tykin mukaan. Tää on perus Pohjanmaan oma rakas laji. Ja painetykki ja tää lähtee sellaista 200 tuosta tykin suusta. Niin ehdottaisinkin, että kun Jarppi pääsi mua vetää moukarilla, niin eikö ole reilua, että meitä saa antaa täällä pesispallolla tykin suusta Jarppia vattaa. Ootteko mukana? Mikä teitä vaivaa? Mä en oo niin mukana. No niin Jarppi, otapa niin mä lataan tämän. Ei. Ja nyt sitten mun pyytäisin kauppiasta. HP ei oo mikään hyvä ampuja. Hei, pikku tarkistus. Oliko tässä liipasimessa, niin kummasta se lähti? Oliko se 0 vai 1? Yleensä veikkaa. No 0 ei lähde, ei. Ei lähde. Hyvä niin. No mä varmuuden vuoksi suuntaan tän sua, kun mä heitän tästä lähtöä. Älä vielä sun. Ei saa naamahan, vaan näyttelijä. Et voi yleisöä näyttää sulle. Se on kiinni, ei ollut päällä. Nyt päästään oikein tykittämään. Mä hetkeksi joudun laskemaan mikrofonin, pahoittelen, etten hetken kuule tätä äärimmäisen tasokasta stand-up-koomikko-läppää, mitä tässä juuri olen kertonut. No niin, tarvitsetko HP yleisön apua tähän? Kyllä. No niin, ja HP yritti välittää viestin, että lähtekää laskemaan 5.
Annettava ei saisi seuras kuiskia. Ai paita pois. Otetaanko paita pois? Aivan vaan sen takia, että tää tuntuisi ihan pikkusen inhottavammalta tuolla Jarpilla. No niin! Lähdetään laskemaan 5 alaspäin! 5!